Nyt valmistetaan pizzatikkuja, mitkä maistuu varmasti koko perheelle. Ekana valmistetaan pizzataikina, lisätään kädenlämpöiseen veteen vehnäjauhot, kuivahiiva, suola ja oliiviöljy. Sitten alustetaan taikina kimmosaksi ja tasaiseksi ja tarvittaessa kannattaa lisätä vielä vähän jauhoja tuohon sekaan. Sitten annetaan taikinan kohota liinan alla noin puoli tuntia ja sitten kumotaan taikina pöydälle jauhatetun leivinpaperin päälle ja levitetään tasaiseksi. Lisätään pizzapohjan päälle tomaattikastiketta, kinkkuu, valkosipulimurskaa, juustoraastetta ja viimeiseksi kuivattua oreganoa ja basilikaa. Sitten taitetaan taikina puoliksi. Tässä kannattaa ehdottomasti käyttää leivinpaperia apuna ja leikkaa taikina noin 2 sentin levyisiksi siivuiksi. Sitten väännetään taikinasiivut kierteelle ja asetetaan leivinpaperin päälle ja paistetaan uunissa 250 asteessa noin 10 minuuttia. Ja sitten ei kun nauttimaan, tämä tuoksu on niin huumaava.